Olla ja juosta. Verbit ovat vähän spesiaaleja. Suomeksi se sana on poikkeus, ei normaali. Vaikka olla-verbin lopussa on la ja juosta-verbin lopussa on sta, ne eivät mene normaalin logiikan mukaan. Eivät ole ihan tyypillisiä verbityypin kolme verbejä. Olla, la menee kyllä pois ja tulee e. Minä, sinä, me ja te muodoissa, mutta hän on ja he ovat. Joskus se on vähän vaikea muistaa, tämä ovat. Hän on ja he ovat. Negatiivinen verbi olla verbistä tulee minä olen, n menee pois, ole on kaikissa persoonissa, minä en, sinä et, hän ei, emme, ette, eivät, ole. Juosta, sieltä menee ta pois. Mutta katso, tulee ekstra K kaikissa persoonissa. Ta menee pois, tulee ekstra E ja myös ekstra K. Minä juoksen, sinä juokset, hän juoksee. Kaksi vokaalia. Juoksemme, juoksette, juoksevat. Negatiivinen miinus, minä persona miinus n, saamme tämän vartalon juokse. Minä en juokse. Minä olen Marja. Minä olen kotoisin Suomesta, Tampereelta. Minä juoksen tosi harvoin, mutta Samu juoksee usein.